Morjens! Tai ainakin toivon, että morjens. Mäpä nyt katson vielä. Joo. Hyvää huomenta. VR-tuki on lisätty ihan natiivina X-Plane 11. Sen takia minulla on tämä potta päässä ja kohta se menee naamalle. Ja sen takia tuo kuva heiluu tossa ja se näyttää dorkalta. Mutta tarkoitus kokeilla, että mitenkä se VR toimii. Mä aion lentää Helsingistä Arlandaan, eli Tukholmaan. Luultavasti se ei onnistu, mutta mä aion kokeilla. Ja toivon, että kenellekään ei tule tästä aivan määrättömän huono olo. Mä en voi vakuuttaa, että niin välttämättä ei tapahdu. Joten katsokaa oman sietokykynne ja systeeminne mukaan. Myöskin kuten huomaatte, toi resoluutio itse simulaattorissa teille ei ole kauhean hyvä, eikä myöskään kauhean laaja tuo näkökenttä. Mulle se tulee olemaan 3D:nä ja ympäristö tulee olemaan joka suuntaan, mutta se resoluutio ei ole yhtään sen parempi, koska nämä ei tue tuon kummempaa resoluutiota. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Mä oon ladannut sinne jo Zibon valmiiksi Helsinki-Vantaan lentoasemalle. Katsotaan, mitä tapahtuu. Se, mikä oli suuri parannus tohon, kun mä kokeilin silloin sen plugarin kanssa, niin oli se, että tämä oikeasti toimii kunnolla. Myöskin kun katson ympärilleni, niin joo, kyllähän tuo saa vähän käsitystä, että minkä takia nuo koneet on niin eri painoluokkaisia. Mutta mennään takaisin itse koneeseen ja katsotaan, miten tämä sujuu. Luultavasti tämä tulee olemaan ihan hervotonta sähläämistä ja sydämiä, ja mikään ei tule onnistumaan ihan niin kuin pitäisi. Lisäksi mulla on niin kuin, ei kato kyllä tämä. Kyllä mä pystyn käyttämään lentotietokonetta täältä, vaikka mun käsi menee itse asiassa mun pöydän alle, mutta onneksi tää pystyy träkäämään. Reset to pilot view. Wow! Tää on iPadi, mahtavaa. Pystyykö mä jotenkin. Niin, joo. Heti tulee tämmönen. Mä en voi painaa sitä sormella. Voinko mä jotain tehdä? Voin jättää sen tohon. Alright. Täältä löytyy valikko. Get in pilot seat. No, mä olin jo. Advanced menu. Joo, mä oon. Windows, views, replay, pause, flight control. Joo. Alright. Minä olen Zibon 737. Ovi kiinni. En yletä. Saa olla auki. Mä oon laittanut tän sellaiseen konfiin, että meidän pitäisi päästä tällä Arlandaan asti, mutta tosiaan kuten sanot, mä en luule, että päästään. Mä en tiedä kuinka. Tämähän ei tule ihan hirveän hyvin taltioimaan se minkä te näette, se, niin tämä ei tule kauhean hyvin taltioimaan sitä, minkä mä näen. Mutta siis täytyy sanoa, että verrattuna siihen plugariin, niin tämä näyttää ihan törkeän paljon paremmalta ja tämä 3D-efekti on paljon parempi. Framerate on todella puutteellinen. Se on kovasti harmistuttavaa, mutta noin. Ja minkä takia mä oon täällä? Mä oon täällä, mistä menee pyröpelikoneet. No tietysti oma vika, kun mä en säätänyt itseäni lähtemään jostain muualta, mutta mä oletin, että se oletus olisi jossain muualla. Ton vois säätää tonne. Toi on paljon parempi paikka sille. Joo. Katsotaan, pystynkö mä työntää pään. No tietysti mä pystyn pyntäytää pää ulkopuolelle, kun tosi oikeasti lasia. Tuolla näkyy siivenkärki. Mä oon KLM-koneessa, koska mä nyt en tätä varten jaksanut ladata uutta tai olennaisempaa mikä tää? Liveriä.
Finnair Cargo on tossa. Ulkopuolella liittyen ollaan ihan väärässä paikkaa, mutta ei se mitään. Ja mä voin tosiaan tolla tavalla klikkailla näitä nappeja. Kieltämättä on, jos tää framerate olisi parempi, niin immersio olisi vielä kovempi kuin on tossa kosketusnäytössä, mutta katsotaan miten tämä menee. Yksi mitä mä en oo kokeillut, niin miten näiden käyttö sujuu. Vastaus erittäin heikosti. Whoops. Oho. Miten mä voin scrollata? Come on. Täytyyhän tuossa nyt tulla joku. Ei auto pyörittely. Mä en tiedä muuten näettekö sitä tota... Mielelläni kyllä... Näitä täytyis kyllä niinku... Wow! Vaihdoin paikkaa. Mun ei pitänyt vaihtaa paikkaa. Miten mä edes tein sen? Ah! Nyt mä osuin johonkin ja äänet tuli kauhean koviksi. Nyt mä osuin johonkin muuhun ja äänet meni pois. Nyt täytyy katsoa, että mitä mä teen. Joo, joo. Alright. Mut joo, mä haluisin takaisin... Noin! Ah, se menee ihan tälle. Okei. Okay. Sitten mikä tulee olemaan jännää, niin mulla on mun joukki ja toi throttle-vipu eri puolella, kun tuossa on, ai niin, ja sitten olisi niinku radioitakin. Mä en tuu käyttää radioita, koska mä en usko, että mä pystyn, mutta se mikä täytyy tehdä, täytyy mennä tänne Simun valikkoon. Tämä ei ole Simun valikko. Täytyy mennä... Ei toikaan, ei ole oikea paikka. Täytyy mennä tänne flight configiin, koska mun täytyy saada toi... Main menu. Mun täytyy... Light configuration, mun täytyy mennä tonne laittaa toi enable VR mouse cursor, koska muuten mä en pysty tota käyttämään noita näitä. Nyt mä laitan sen aina sivuun tota noin silloin kun mä en käytä tällaisia pyöreitä tota säätimiä. Et on suoraan 250, mikäköhän olisi meidän kruisailukorkeus? 30 tonnia. Sovitaan niin paljon. Scrollaa. Tai olisiko 26 tonnia? 26 tonnia on aika hyvä. Yes. Sitten ylävalikosta laittaa battery on ja luukku kiinni. Standby power päälle. Cab utility. Passenger seat. Yes. Joo, dampneria ei vielä, mutta sit laitetaan... Hei, mitäs mä... käännän noita. Kaikki pyöreästi liikkuvat nappulat on ongelma. Elikkä mä tarvin siihen tota hiirtä. Yes. Se on alignissa, sitten meidän täytyy saada tota... Mm.
Ei hitsi, toi... toi on... toi... toi... lentotietokone on mun pöydän alla ja noi sensorit ei näe tätä. Se on jonnin asteinen ongelma. Pystynkö me jotenkin siirtämään niinku... mähän tossa aikaisemmin kokeilin vähän käyttää sitä, mutta joo, se ei kyllä onnistu yhtään kuin toi. No, mut sit täytyy käyttää hiirtä siihenkin. Eihän siinä muuta. Alright, eli int ref enter iras position on eiku ensin clear. Kun noit on niin kaukana, että mä en minä nähdä, mitä siellä edes lukee. Noni. Klikkipaikat on tosi hankalasti nähtävissä. Me lähetään E, F, O. Missä on K? E, F, H, K. Jumaliste, tää on vaikeeta. Gate, ei mitään hajua. Route on, että mennään EFHK:lta S:aan. E, F, O. Voi jumalauta, tää on vaikeeta. Ja E. S, S, A, noin, ja deppi meillä on. Helsinkiin tuli nyt justiinsa uudet, ihan uudet noi lähtö. Käytännöt, runway 22 right, SID, Adivo 1 November, ja sitten mennään vaan arrivaliin, jonka mä päätin, että on Xila, joku Xila. Mihin mä haluan tulla? Mä tuun ILS 19 left. Xila 5B. Ja route. Activate ja execute perf init. Noi otetaan tuolta. Meidän center of gravity on 23, koska se on sama kuin viimeksi. Invalid entry. No, haista sinäkin sinne. Reserves on, sovitaan, että 6. Ja cost index on 9 ja 26 000 jalkaa. FL260. Execute se. N1 limit. Täytyy leputtaa niskaa. Konfataan sillä aikaa jotain muuta. Älkää jumaliste polttako, älkää jumaliste riehuko. Ja exit, emergency lightit aktivoidaan. Hydrauliikkopumput sähköiset päälle. Anti-icea ei tarvita, mutta laitetaan window heatit. Ja probe heatit. Ja tämän takia näitä on kaksi näitä pilotteja, koska ihan tänne yltä. Backsit offille. Trimmer päälle. Ja laitetaan
anti-collision valot päälle. Joo. Joo. Yes. Huh. Onpa rankkaa. Mä siirrän itteeni vähän tänne päin. Ehkä tää helpottuu sillä jonkun verran. Niin, sit mä en voi taaskaan, kun mulla on pöytätiellä, niin mä en voi. Selektaan plus 55. Ja mitäkään tuolla ulkona olis? Kautta 6. Mä näin striimissä, että toi täytyy jostain syystä laittaa erikseen toi. Mikä on vähän hassua. Take off laps on 5. Ja center of gravity on 8. Ja me saadaan 5 speedit, eli sen takia mulla ei viimeksi ollut noita 5 speedejä. 144, 145, 148 olisiko? Sovitaan, että se oli 148. En muista. Sitten... Ei, mä voi käyttää flapsiäkään suoraan vipuna, kun tää, mä en yltä siihen, se on mun pöydän alla toi. Ja sit mä voin show map. Ai se toimii tolleen. Okei, mä ehkä haluu tollaista mappia. No, se on nyt siinä. Sit mitäs me halutaan tänne? Onks meillä täällä kaikki? Jees. Mulla ei mitään hajua, mikä on barometri. Pitäisikö mun kuitenkin... No, mutta en mä voi käyttää radiota, kun mä en tiedä näitä taajuuksia. Mä en voi katsoa niitä, kun tää on... Miten jos mä painan M-näppiksestä? Hoi! Niin tulee tommonen... Samanlainen... Miks mä... Tätä on huomattavan hankala katsoa. Ja toi ikkuna on hiukka pikkasen pieni. Sen voi liikuttaa, no hyvä. Okei, no sit voin kuitenkin kuunnella atis. 3507. Miten mä saan sen? Fuck off, noin. 3507, missä on hiiri. No. 3 5. Vantag information Romeo. 1000 Zulu weather. Ei mun täytyy ihan oikeesti kuunnella se. Visibility more than 10. Sky conditions 20,000 scattered. 35,000 scattered. Temperature 14. Point minus 10. Altimeter 2992. 2992. Arriving runway 15. Departing runway 15. Advise on initial contact. Ei, 15 lähetä oikeesti. Mä lähden 22 laitilta. Se on se yleisin lähtörata. Noin muutenkin, niin se on ihan jees. Pystynkö mä kurkottaa tonne? Pystyn. Joskin... Ei hitsi, mä en voi painaa mun autopilotin nappeja, koska mun tietokone on edessä. Tää on yllättävän yleinen ongelma tässä, että tota noin ei pysty. Pitäisi niinku olla kaukana kaikista niinku... Että tässä mun edessä ei olisi mitään, mutta sit jos tässä mun edessä ei ole mitään, niin sitten tässä ei myöskään olisi näitä mun lentokontrolleja. Ja ne on aika oleelliset tässä hommassa. Ja ne onneksi toimii. Ja näkyykin, että ne toimii. Alright, no sit mä joudun käyttää hiirtä enemmän kuin mä haluisin. Ei kun RTO. Autobreaks RTO ja sitten tota startataan APU. 1, 2, 3. Niin, fuel pumpsit.
Mikäs meidän tilanne on? Se lukee align, mut kuinka kauan ne vielä haluaa alainata? Hei. Whoops. Tää zoomaaminen tuntuu aika pahalta, että nää pääs. 9 minuuttia! You've got to be fucking kidding me. No, ei kai se ole ihan mitään. APUn. What's the problem? Source off. Aha. Sitten laitetaan vielä tota. Ei kai se resetoinut tota. Ei. Nyt mulla on dorkasti toi hiiren kursori just semmosessa paikassa, joka rikkoo immersion ihan kokonaan. Ensittävää, kun mä kosken noihin. Mä laitoin oven lukkoon, vaikka se on kiinni. Ei tässä kohtaa tää toimii kauhean hyvin, vaikka tää onkin tämmönen. Mutta tää ei toimi. Ai ku hei, nyt mä tajusin miten tää toimii tää. Okei, toimiskohan se noin. Niin, mutta mä pystyn. Mä en pysty käyttämään näitä nappuloita, koska tietokone on tiellä. Ärsyttävää. Nyt mä joudun setoimaan. Mä voin laittaa Flight Directorin päälle. Sen mä pystyn tekemään oikeasti käsin. Ups! Kuinka mä tulin tänne? Oho. No katsotaanpas kuinka realistisesti tämä on mallinnettu tämä. Meillähän ei ollut kiire, kun oli 9 minuuttia. Joo. Kyllä tää suunnilleen oikealta näyttää. Vähän heikot resoluutiot ja vähemmän busseja, mutta pääseekö sisään? Ei. Älä aja päälle! Se on jo päälle. Noniin. Siinä saatiin 2 minuuttia. Palaamaan, minkä takia vaan toisessa noista lukee, että align. Se täytyy saada takaisin. No. No niin, nyt meillä on apeu. Jolloin toi voidaan laittaa pois. Me ollaan nyt omilla virroilla. APU bleed. Saadaan tonne. Tonne paineita. Yes. Sitten minä miten se voi kestää noin kauan? Flight recorder. Ups, laita se päälle. Noin. Tai miksi valot?
Wow. Niin realismi. Mitä? Enter IRS heading. What? Mä en ole ikinä nähnyt tollaista. Mä en ole ikinä nähnyt tollaista viestiä. Mitä se edes tarkoittaa? En mä edes tiedä, miten se tehdään. Mä zoomaan tarkoituksella. Hetkinen, jos mä teen näin, ja sitten mä zoomaan tarkoituksella, niin voiko mä sitten käyttää tätä tällä? En, koska se zoomaa tuonkin. No, otetaan zoomi pois. Tämä on myöskin hyvin pahoinvointia innoittavaa. Enter IRS. Hei! No ilman kos. Tää last position on jossain ihan toisaalla. No. Toivotaan parasta. Mulle tuli joku viesti, niin mä kyllä vilkasen sen. Tuntuu, että mä istun epätavallisen korkealla. Mä oonkin siirtynyt jostain syystä ihan toiseen paikkaan. Mut hei, me ollaan päästy melkein pidemmällä kuin mitä mä ajattelin, että tässä onnistuisi. Yksi mikä tässä on, niin... Aijaa, mä en ole varmaan ollut suurimpaa osaa aikaa edes kameran näköisellä, koska mä oon siirtynyt ihan hirveästi tänne päin. Se olisi hyvä, jos mä saisin niinku tähän tän resetoituu tän pilotti. Noni. Nyt mä pystyn ehkä painaakin vähän. Joo, nyt mä pystyn painaa noitakin nappeja. Mutta tota mä en mä vaan tajua, miten tän olisi tarttuus mennä. Olisi niinku loogista, että jos mä vaan pyörittäisin tätä, tai jos mä pyörittäisin näin, niin... Mutta ei. Mihin se hiiri hävisi? Se on vähän ongelmallista tässä, jos hiiri häviää. Niin se oikeasti häviää. Neljä minsa aina. Hyvä puoli siinä on, että koska mä oon tehnyt niitä VATSIM-treenejä Helsingissä, niin mä tiedän, mihin meidän pitää mennä. Sitten jos mä en tietäisi sitäkään, niin sit alkaisi olla vähän jo silleen, että nyt mä en tiedä enää mistään mitään, kun tässä ei voi katsoa chartteja samalla. Mutta mielenkiintoista nähdä, että helpottuuko lentäminen. Joskin jos tämä frame rate on tätä luokkaa, niin lentäminen ei tule ole kauhean helppoa. Mutta toivon, että se paranee sitten, kun me mennään tässä niinku tarkasti mallinnetulta alueelta pois. Täytyy vähän leputtaa
tässä rupeaa tosi nopeasti hikoilemaan silmät. Voispa samalla juodakin. No niin, sinne meni korkki. En uskalla jättää tätä ilman korkkia mihinkään, koska tässä on niin helppo huitoa tavaroita kumoon tässä. On kerran jo kaatanut vesi ton pullon. Nyt mä tämän 3 minuuttia, kun IRS vielä lainaa, niin sen mä kyllä oon suosiolla ilman tätä silmillä. Joo. Edellistä striimiä, jos joku on katsonut jälkeenpäin tai oli siellä, niin saattoi huomata, että laskeutuminen puuttu. Ja se harmittaa mua kauheasti, koska se oli varsin hyvä laskeutuminen. Se oli ehkä mun paras sivutuulilaskeutuminen tähän asti, mutta se tosiaan jäi kollektiivisesti kokematta. Mä koin sen, mutta teiltä jäi, koska toi striimaussofta kaatui taustalla ja mä en tiennyt, että se oli kaatunut. Niin se meni sitten siinä. Ei, kun mä katsoin väärän. Ei, siellä on vielä 2 minuuttia. Mä luulin, että mä katsoin tota, niin mä olin silleen, että hei, siellä on jo lukuja, mutta joo. 2 minuuttia vielä. Niin. Jotain muuta. Niin, ja sit mä olin eilen, tein VATSIM-treenejä. Ja alan olla aika lähellä sertifikaattia. Tai sertifiointia, että se on hyvä, koska sit pääsee ihan omia aikojaan ohjaamaan tai johtamaan, niin sitten mä striimailen niitäkin. Joskin monet niistä sessioista on kyllä sinänsä aika tylsiä, melkein yhtä tylsiä striimejä kuin mun lennot, koska osan ajasta ei tapahdu mitään, mutta eilen oli kyllä ehdottomasti kiireisin päivä ikinä. Mä olin tornissa ja meillä oli 3 tunnin sisällä, meillä oli 5 lähtöä ja 16 tulevaa. Ja monen niistä oli liikkeellä samaan aikaan. Ja sitten kun siellä on kielitaito ja mikrofonien laatu ja semmoinen aika sekalaista, niin siinä oli välillä kyllä alkoi olla kuumat paikat. Minuutti jäljellä. Toivottavasti se nyt lainaa ihan oikein, vaikka mä dorkailin ton kanssa osittain johtuen siitä, että kun ei näe kunnolla, niin sitä teki sen takia virheitä, mutta tekosyyt pois. Joko osaa tai et osaa. Noni. Ei muuta kuin takaisin virtuaalimaailmaan, ja täällähän on hommat hyvin. Näköjään tätä täytyy aika usein kalibroida, tätä pilotin istumapaikkaa. Alright. Mitäs me tehdään sitten tässä vaiheessa? Eikö mulla ole periaatteessa kaikki ihan jees, että mä voin käynnistää? Mun mielestä mä voin käynnistää, tai mä voin pyytää pushbackin ensin. Sorry, we don't have any push cards at this ramp. Jaha, no. Täytyy tehdä powerback. Oikeesti niin ei missään nimessä Helsinki-Valtaalla saa tehdä, mutta ei oo mun vika, että se ei toimi. Alright, engine start. Vasen.
Jee, mä voin tehdä tän oikeesti niinku napata vaan kiinni siitä vivusta ja... Sit kun tulee 20 täyteen, niin ei muuta kuin hana auki. Ykkönen elää. En oo muuten kattonut mun noita 7,62 pitää olla trimmissä. Se on täsmälleen siinä. Alright, ykkönen on kondiksessa. Käänny, mä haluan kääntää sen kädellä. Ei onnistu. Pitää käyttää hiirulaista. Ykkönen. Huomaan, että mulla on taipumus koko ajan nojata tänne päin, koska täällä on kaikki nämä olennaisimmat napit, niin kuin esimerkiksi Slide Director, minkä voisi laittaa vaikka päälle. Voisi laittaa vaikka molemmilla puolilla päälle. Vähäksi hyvä idea. Ei! Autopilot disengage. Oi hyvää päivää taas tehdä. Se auto throttlenkin voi armata. Tonne voi. Noin. Ja kakkonen elää. Jolloin voidaan heittää noin apeut pois bussilta. Voidaan ottaa tuolta ilmat. Ja laitetaan backsit automaatille. Yes. Ja joo, dämpnerit voi laittaa päälle. Ja sit laittaa konfataan valoja. Ja taksi dimmille. Ja runway turn off. Runway turn off it. Noin. Ready to power back. Äärimmäisen kielletty toimenpide. Mulla on auto throttle disconnect, koska
Ah, ehkä se on auto throttle disconnect sen takia, kun me ollaan reversä. Resetoin taas tän mun näkymän. Se aina siirtää mua tännemmäs, kun mä haluaisin olla enemmän tonnempana. Wow, sepä pomppas. Alrighty. Flapsit. Reversarit pois. Nyt sitten lähdetään takseille eteenpäin. Tämä vaatii ihan järjettömästi voimaa, että tämä lähtee takseille. Hei! Ei meillä pitänyt olla enää reversit. Nyt on reversarit. Ne on idlellä. Ja nyt ei ole reversaria. Mennään eteenpäin. Noni. Mennäisin tiputtaa mun käden. Eli siis ton. Tämä muuten auttaa, on huomattavasti helpompi arvioida, että missä toi keskilinja ja noin menee, koska mä voin jopa niinku tälleen kurkata, että miltäs tää näyttää tää touhu niinku takseilun kannalta. Jees. Oho, nää huomaamatta aika kovaa. Mä osasin kyllä odottaakin sitä, että nopeuden tuntu on varmaan aika erilainen täällä. Mun selkeästi tää mun kone, koko niinku tietokone, en sano koko kone, mutta kun puhuu koneesta, niin pitää spesifioida, että mikä kone, niin huutaa kyllä ihan hoosiannaa tästä tekemisen määrästä, että tää pyörii ihan just ja just. Vaatisi aika paljon järeempää konetehoa, että tää niinku toimisi silleen oikeesti, mutta ihan kiva testata, että autothrottlea, joten laitetaan se. Noin. Ja hetkin, onks toi mikä kohta? Ollaanko se tulos vasta joka tapauksessa tosta. Jenki Lima. What? Oh, me oltiin ihan eri paikassa kuin mä luulin. Scheisse. Me oltiin menossa ihan väärään suuntaan. Okei. Okay. No se tarkoittaa sitä, että me tehdään kiitotie taksi. Mikä itse asiassa on ihan sallittu toimenpide. Siihen täytyy saada vaan lennonjohdon lupa, mikä me ehdottomasti ollaan saatu. Tuolla on noita
rahtihangaareita lisää. Se nopeampaa olisi, jos mä vaan lähtisin tästä, mutta ei me kyllä voida lähteä tästä, kun ei ole tarpeeksi kiitorataa jäljellä, joten mennään nyt sinne, minne pitikin. Sovitaan, että on sen verran vänkää, että mä haluan tehdä niin L-navi päälle, V-navi päälle tai aktiiviseksi. Ja nyt täytyy testata, että voin painaa autopilotin päälle. Nämä on sellaisia asioita, jotka on hyvä selvittää ennen kuin tila. Kuinka paljon meidän ground speed on? Herra jestas, tässä on ihan erilainen vauhdin tuntu kuin normaali tuolla näkymässä. No nyt itse asiassa, kun mä katson sivulla, niin mä katson, että joo, kyllähän me taksella aika vauhdilla, mutta mennään nyt vauhdilla. Kun... Sitten me käännytään 22 leftille ja poistutaan siitä. Eli semmoinen taksitie, mitä varmaan niin kuin, täytyisi olla todella poikkeuslaatuiset olosuhteet, että tämmöinen taksitie olisi oikeasti minkäänlaisessa käytössä. Oikeasti muuten tuossa kohtaa, tuossa kulmassa. Ja, niin mä en voi mitenkään osoittaa, mitä mä tarkoitan, koska jos mä teen näin, niin te ette tajua, mitä mä tarkoitan, niin on remppa. Siitä ei voi takseilla oikeassa elämä. Okei, no nyt me ruvetaan menemään jo 50, että ehkä mä vähän hidastelen. Jotenkin, kun kohta pitää kääntyä. Mut onpa muuten helpompaa takseilla tässä 3D-näkymässä. Ihan oikeesti näkee, että niinku... Mihin tää on menossa ja mihin mä ohjaan ja keskilinja on helppo pitää ja ihan toisenlaista kuin 2D-näkymässä. Mä vähän veikkaan, että laskeutuminen, ainakin jos frame rate tulee olla yhtään siedettävä Arlandan päässä, jos me siis päästään sinne asti, mikä on iso ehkä, niin, niin tulee olemaan... Takseilu tulee olemaan laskeutuminen tulee olemaan tosi erilaista ja mä veikkaan, että tosi paljon mukavampaa. Mikäs meidän nopeus on nyt? Meidän nopeus vaan kiihtyy, vaikka tuntuu, että me kuljetaan kauhean. Mut tää on tässä justiinsa tää, että kun on niin huono resolution, niin jos meinaa nähdä noista navigaatioruuduista mitään spesifiä, niin täytyy mennä sille, mitä se näyttää? Tossa menee jänkkii, joten me käännytään sinne. Näköjään oikeasti tästä ei saisi kääntyä sinne. Vai onks toi jänkki? Sen pitäisi olla jänkki. Nyt jos se ei ole jänkki, niin mä en kyllä pala. On se jänkki. Jee, jee. Tämä vie meidät... Odotuspaikalle Whisky Delta muistaakseni, josta me voidaan mennä kiitoradalle. Tää on niin paljon helpompaa tää takseilu. Täytyy vahtia kuin haukka silloin kun lentää normisti. Tässä käännetään tosta. Tässä jotenkin saa semmoisen käsityksen, tästä, kun tämä kääntyy, niin mä jotenkin hahmotan hirveän hyvin, että missä se itse pyörä on. Joka tarkoittaa, että nämä käännökset on niin kuin tosi precise. Okei,
Okei, tuolla on, tuossa on de-ice-alue. Mut nyt ei tarvii de-iceata. Vai käännyttiinkö me just sinne de-ice-alueelle? Olisiko meidän pitänyt mennä suoraan? Kato perkele, taidettiin mennä. Ei, Shbernale. Älä nyt vaan sano, että me mentiin ihan väärin taas. Eilen muuten kävi joku suosittu lentosimulaattoristriimaaja Helsinki-Vantaalla, kun mä olin tornissa. Joo, meidän pitää mennä ympäri. Voihan mökkärelli, sanon minä. Nyt sitten tulee pahan nähtyä Helsinki-Vantaata. Tässä on tää, kun ei pysty samalla katsoa charttejakaan, niin on ihan pihalla, että missä mä oon menossa. Mä en tiedä, onko tässä striimissä niin kuin lähtökohtaisesti mitään viihdyttävää, mutta mennään nyt tällä, kun aloitettiin. Oh. Hetkinen, Jänki Delta, Jänki Bravo. Mikäs tuolla on? Tuolla on joku kiitortie. Toivottavasti tää on joku, mitä mun piti käyttää. Ei, tää on 15.33. Missä helvetissä mä oon? No tiedättekö mitä? Tehdään niinku Atis sanoi. Nyt me vaan lähdetään tällä 15, koska mä en löydä enää. Justiinsa kun menin kehumaan, että mä osaan suunnistaa Helsinki-Vantaalla, kun mä eilen johdin sitä koko päivän. No, en mä sitten osannut. Parkkijarru laittaa laskeutumisvalot noin pois. Taksivalo pois. Strobit päälle. Ollaanko me konfissa? Mun mielestä me ollaan konfissa. Flaps on lukien kakkoseen. Pitäisi olla 5. Yes. Joo. Parkkijarru pois. Kronoa mulla ei ole mitään toivoakaan saada osumaan. Tai ehkä mä painan sen nyt. Mun frame rate on about 3 freimiä sekunnissa näköjään. Te ei tykkää siitä, että mä kattelin niin moneen paikkaan. Sitten täytyy rendata kauheasti kaikkea jännää. Alright. Power set.
check. Positive rate. Gear up. Yay! Flaps 2. Vähäks siistii, hei. Tää toimii niin paljon paremmin kuin se plugari, mikä mulla silloin oli. Jostain syystä tää mun kontrolleri käsi väsyy. Mä en pidä sitä yhtään niin rennosti kuin mä pidän normaalisti, kun mä jotenkin kun mä en näe, missä se on. Ja näyttää muuten ortto-maisemat hyvältä tässä. Jotenkin kun tää on reso on niin huono, niin se jopa peittää sen, kuinka tota noin, että ne on oikeesti 2D:tä. Ne näyttää ihan niin kuin oikeesti olisi siellä missä kuuluukin olla. Flaps up. Aikamoinen käännös heti starttiin, kun tuli lähettyä eri radalta kuin mistä olisi periaatteessa kuulunut. Ai, pelästyin, mikä tuo liikkuu, kun mä painoin trimmi-nappia, mutta niin, mikä siellä liikkuukaan, kun ihan just se, minkä pitää kuulukin. Nyt tosi epäpresiisten lähdön, mutta se ei ole vaarallista, kun lennetään tälleen vaan. Nyt muuten framerate tuntuu olevan parempi. Se ei ole vieläkään ehkä ihan niin hyvä kuin mitä voisi toivoa, mutta se on aika hyvä. Mikäs tuossa on? Oli toi mikä tahansa, niin mä haluan, että me ollaan heikissä. Eikös ole oikein? Mä lähdin kattoo. Sai ottaa pois noin. Mä laitan, että me ollaan jo direct. Ei, kun en mä vielä halua, että me ollaan direktaadi, vaan me ollaan kohta direktaadi. Fuel? Ai jaa, meillä loppui jo keskitankista löpöt. Ja standardi baro. Ja
Oikastaanpa vähän sen. Vaan me ollaan jo ei kun en voikaan painaa sitä. Ei. No, eräs. Jos. Mä olin valmistautunut siihen, että ei se kuitenkaan mitään tajuu. Mut sit se tajuskin. Lentotietokone. Käsin mennään edelleen, koska se on kivaa. After takeoff checklist. Auto break off. Flaps up. Gear off. Tai... up and locked. Retracted and locked. Niinhän se oli. Baro standard. Ja... after takeoff checklist complete. Onks meillä... paineistukset on kondiksessa. Valot. Noustaa vähän tarpeettoman rivakasti tällä hetkellä. No ja sitten meidän pitäisi kääntyä reitille. No mä nyt laitan ton autopilotti, koska voidaan laittaa noin pois. Noin. APU mä oon unohtanut laittaa pois päältä, noin. Joo! Tässä on näköjään aika helppo osua väärään nappiin. All right! Sittenhän me ollaan matkalla. Kuinka kauan tähän meni aikaa? Mä en tiedä, kun mä en kattonut kelloa ja mulla ei itse asiassa ole täällä. Ja kun on mulla toi kello, mutta mä en kattonut, että mitä se näytti silloin, kun me starttattiin. Mutta kyllä siinä aika kauan meni, mutta siis mä olisin ollut tosi kummissani, jos tässä ei olisi kestänyt tosi kauan, koska tää on niin uutta ja vierasta. Nyt se ei tykännyt siitä, että mä käänsin päätä noin nopeasti. Mulla meni hetkeksi näkymä ihan harmaaksi. Se tekee niin silloin, jos ei ehdi rendata tarpeeksi, koska muuten se tarkoittaisi sitä, että mulla lentäisi laatta. Pystytäänkö me niin matkustamaan näin tälle? Oh, pystytään. Oh. Vähäks saadaan realistinen wing view. Nää tohon istuu. Oh, whoops. Mä oon vähän korkealla. Okei. Okay. Mä en voi istua. Ah! Hei! Wingview in 3D, paitsi että ei... Ne on näköjään jokainen penkki on tota... silleen, voi. Ei kun ei olekaan, kun se oli vaan just tää. Ei kun... Noin. Ääni muuttuu, jos mä työnnän pään ulkopuolelle. Vähäks on fiksuu tää mun touhu nyt. Mennään takaisin tänne, koska... olisi silti ehkä hyvä tietää, missä ollaan menossa ja missä esimerkiksi. Top of descent 129 nautical mailia. Alrighty. Vähän lepoa. Lepoa kasvoille. Tää onkin hyvä. Mä itse asiassa... tässä näkyy paljon paremmin noi instrumentit kuin silloin, kun mulla on tää päässä. Kun tässä on kuitenkin tossa mun näytöllä on parempi reso. Joo, kokemukset tähän asti. Ähm,
takseilu oli todellakin helpompaa. Olisi tietysti paremman käsityksen tästä saisi, jos olisi niin kuin, jos olisi toi tarpeeksi nopea kone, että se ei olisi niin diashowta maassa toi. Ja muutenkin onhan tämä frame rate nyt ei tämä ole ihan niin hyvä, kun sopisi toivoa saatikka se 60, minkä sanoisi, että olisi hyvä olla kuin VR:ssä. Mutta mä en tiedä, onko olemassa semmoista tietokonetta, joka tässä vaiheessa maailman menoa pystyisi sellaiseen. Katsotaan muuten, jos mä tässä pystyn samalla katsoa, että paljon sitä on menossa. Tunti ollaan jo höpisty. Se on aika paljon. Joo. Noiden instrumenttien käsittely on vaikeaa, mutta semmoinen yleinen hahmottaminen on tosi paljon helpompaa. Ja kyllä sen huomaa, että siinä kyllä tulee semmoinen tietty, että sitä unohtaa välillä. Että ai niin joo, että mulla on tässä edessä tietokone ja näyttö ja kaikki tollaset, että mä en voi oikeasti kurottaa vaan noin. Enkä mä voi osoittaa sormella, että hei, tossa on joku. Mut siis hankalaahan, tää on huomattavasti hankalampaa kuin jos olisi normaalisti tossa näytellä tää simulaattori. Mutta joo, on se aika siistiä sitten taas toisaalta. Sukellataanpas takaisin virtuaaliseen ympäristöön. Musta tuntuu, että mä resetoidaanpas noin. Ja musta silti tuntuu, että mä istun taas kauhean vasemmalla ja kauhean korkealla. Mut jos mä luonnostaan aina siirrän itteeni tonne, niin sit mä oon ihan väärässä. Pystynköhän mä resetoimaan sen? Wow! Cabin altitude! Elikkä kyllä mä sittenkin sössin tän. What's wrong with the cabin altitude? Backsit on päällä, liidit on päällä. Trim-air. Sitten tänne, ei kun joo, kato perkele. Kaikki ovet kiinni. Okei. Ei sitä oikein näy tästä. Circle. Mites mä sirkolaan tätä? En mitenkään. No ei tällä puolella ainakaan ole. Chase ei tulkaan ne mitään ovia, joten oikeassa elämässä tietysti tässä kohtaa todellakin lopetettaisiin climb. Kaikki mut... flight altitude! Mä annan lisää tässä sen. Niin outoa, että tää ei toimi oikein.
keksi. Ja Kevin Klein lähti tulemaan Puolasta. Alright. Musta se on vaan jotenkin hassua, että minkä takia tehdä lentokone, joka ei niinku automaattisesti suojaa sen lentäjiä ja matkustajia siltä, että no tietysti se pitäisi kuulua checklistiin, ja tai siis kuuluukin checklistiin, mutta jos mä seuraisin checklistaa, joskaan mä en pysty tekemään sitä tässä ympäristössä, koska mulla on tää häsä naamalla, niin mutta se on jännä, että ei niinku automaattisesti tunnista, että hei, kato, tuossa on tuommoinen korkeuslukema. Tarkoittaisikohan se sitä, että pitäisi paineistaa vähän? Top of descentin. Meillä on reilu 15 minuuttia top of descentin. Sitten kyllä täytyy rikon immersion taas sen verran, että täytyy katsoa chartista, että mikä on ton mun valitseman lähestymisen toi ILS Capture. Vilkaisen, että kai toi cabin altitude ongelma nyt. Nyt ratkee, ettei tää keksi silleen. Ups, sä kuolit. Ainakaan se ei tipu. Se on. Tai siis se ei nouse, se on positiivista. Mut niin, milläs kiitoradalla mä oon tulossa? ILS 19 left. Approach 19 left. Se on 2500 D1 D7.5. Okei, okei. Nyt minun täytyy käydä pissalla. Joudun rikkomaan immersiota sillä lailla, että mä en kävele tonne. En voi kuitenkaan kävellä tonne lentokoneen pissaamoon. Vaan tarkistetaan sitten. Ehkä mä odotan, että tää level F. Joo. Pilastaas tätä tilannetta. Kyllä se meinaa, että kävin
climb on koko ajan down. Niin siinä nyt tulee menee hetki, että se paineistautuu, mutta... Alright, nyt mä käyn pissalla. Se ei varmaankaan näy tässä pikkunäkymässä, mutta mulla on jo ihan punaiset nää tässä maskin ympärillä. Iho, mut se on ihan normaali. Resetoidaanpas taas näkymä, sitä tässä saa tehdä aika usein. Ei se muutu paljon, mutta se muuttuu just sen verran, että... 2507.5 oli se, katsotaan Lexistä, että näkyykö se täällä semmosena. No, se on varmaan toi FI 19. Jees, tarkoittaa sitä, että voidaan iskeä tonne jo 2500. Oikeesti ei kannattaisi näin aikaisin, mutta kun meillä ei tosiaan tule mitään ylläreitä lennonjohdolta, kun ei ole lennonjohtoa, niin se on ihan sama. Kyllä nopeasti tuntuu aika epämiellyttävältä tää gyber, mutta joo, täytyy sanoa, että myöskin tää, että kun katsoo vaan ulos ja on silleen, että hei, pilviä ja saaristo, ja se tulee oikeasti tuntua, että niin, että toikin saaristo on niinku aika kaukana alaspäin, vaan nyt mä taisin kolauttaa mikrofonia. Pahoittelen. Siitä se johtuu siitä, että mä en näe sitä. Pystyykö tästä säätää ollenkaan niin kuin sitä, että mikä tän zoomitaso on? Pystyyhän tässä. Ups. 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 Zoomitason näköjään pystyy, mutta mä haluaisin myöskin seurata sitä konetta. Se ei näköjään onnistu. Dream! Noin. Siinä. Show me the map. Noni, nyt se on keskitetty tuohon. En tiedä, onko se keskitetty, mutta siinä näkyy jopa toi. Meidän lentokone. Tämä koko hässäkkä ehkä vaatisi hiukan pikkasen kehittämistä.
tekemistä vielä ja varmasti sitä kehitetäänkin, koska tosiaan tää on nyt tää on taas resetoitunut tää todella häkeltytävän asentoon tää Pilot Seat. Niin, ja siis tää on tosiaan release candidate tälle versiolle. Tätä. X-Plane 11, että tämä on vasta ensiaskel, ja sellaiseksi kyllä ihan yllättävänkin mainio. Tai en tiedä, onko se yllättävää, mutta se on mainio. Onpa mä muuten, jos, tai jotenkin, tai siis onhan nämä mittakaavat varmaan realistiset, mä en tiedä, miten tämä penkki pitäisi asetella oikeasti, mutta omalla pitkä, mullahan osuisi pääkatto. Toisaalta eipä nämä kauhean isoja kulkupelejä olekaan, katsotaan mitä meillä on. No niin, meillähän on cabin altitude. Siinä määrin normalisoitunut, että meillä ei enää ole varoitusvalokaa. Ja yksi minkä mä huomaan, että nenä rupeaa helposti vähän räkäytyttämään, kun tätä pitää päässä, koska wow. Okei, älä pidä päätä tossa, koko maailma. Koko maailma tykkää kyttyrää. Niin just silleen, että mä en pysty tökkiä sitä tuolla. Ei siinä sinänsä ole mitään väliä, kun ei ole muuta liikennettä. Scheisse. Ja sitten, niin tässähän oli toi säätutka toimi. Sitten mä haluan katsoa myöskin airportteja. Ja sitten zoomiakin voisi vaikka vähän lisätä, niin tietäis mistä on menossa. Tässä unohtuu paljon sellaisia asioita, mitkä normaalisti on ihan itsestäänselviä, kun tässä jää miettimään kaikkea sellaista, mikä normaalisti niinku normaalisti menee vaan silleen vilasulla ja nyt on silleen, että miten tää tehdäänkään? Miten mä painan tätä nappia? Joo. Niin. Mä en yhtään muista, mistä mä olin puhumassa ennen kuin. Miksei mulla. Mietin, että miksi mulla ei näy tuulta tuossa navigaationäytöllä, mutta se johtuu siitä, että mulla ei varmaan ole mitään ihmeellisempää tuulta, koska mä en ottanut Real World Weatheria tällä kertaa ihan siltä varalta, että ei nyt tarvii tehdä jotain eeppistä crosswind-laskeutumista ensimmäisellä kerralla, kun on VR-systeemillä liikkeellä, ja sitten myöskin sen takia, että mä arvelen, että tää frame rate olisi vielä huonompi, jos se samaan aikaan rendaisi jotain tosi kompleksista säätä. Tietyt asiat on helpompi vilkaista silleen nopeasti vaan tässä, ja tietyt asiat vaatii paljon enemmän. Jos täytyy tehdä tälleen tai tälleen. Mutta sitten taas toisaalta, jos mä haluan tietää, missä kohtaa mun speedbreak on, niin se on, tossahan se vipu näkyy. Voiks mun flapsi vipua? Siihen mä yltän tälleenkin. Mä voin, tai ehkä mä en uskalla manipuloida flapseja tällä, koska tää on kuitenkin vähän niin kuin tossakin, kun mä olin silleen, että väännetään tota nappulaa ja sitten se väänsikin ton nappulaa ja oho! Generaattori meni. Onneksi ei nyt suorastaan haittaa mitään, mutta olisi se silti ollut vähän noloa. Tässä muuten saa, kun maassa tuntuu, että ei saa minkäänlaista vauhdin tuntua, vaikka mentiin tosi kovaa, niin sitten taas
kun katsoo ulos ikkunasta tässä, niin näkee, että wow, mehän ihan oikeasti painetaan hyvää haipakkaa, koska noi pilvet oikeasti kulkee tossa noin ja saaretkin lipuu ohi silleen ihan hyvää tahtia. Tämähän esimerkiksi on, miten mä nyt pidän päätä, niin tää olisi itse asiassa aika vaikea kuvakulma säätää tuossa normaalissa 2D-näkymässä. Meillä on vielä 40. Mä mietin, otanko mä taas pienen kypärätauon. Mä en normaalisti tykkää pitää tätä ihan näin kauan tätä kypärää, mutta me ollaan niin lähellä Top of Descentia, että ehkä mä pitäis itse asiassa laittaa tälle. Miksei tässä oo Descent Mode? Erikoista. No, desentataan kun desentataan. Ja sit jos jostain syystä ei lähde desentaamaan, niin sit mä tökkään konetta kainalosta, että hei, mennään niin muuten. Toi kytkin olisi hyvä ollut tossa asennossa. Ei, kun just siinä toisessa asennossa. Ja toi voi olla off-asennossa, koska... Ja sit vois katsoa myöskin jo tässä vaiheessa Intreffin. Tuli tähän Flaps 30 laskeutumista 50! Tämä on paljon. Se tulee olemaan 111.35. Toi ja kurssi on 184. Kuitenkin unohda, jos mä en säädä näitä nyt. Niin. Näkymäkö, kun nämä on pimeäksi, ilmeisesti se latailee tuolla taustalla Ruotsin skeneryytä. Tää on kauhean etupainava tää. Niin kun se on tässä, niin se koko ajan vähän niin kuin painaa taaksepäin. Siinä pitäisi olla niin kuin tossa pitäisi olla vielä yksi strappi, joka pitää sitä täällä kiinni, niin sit se jakaantuisi se paino enemmän. Tuotekehityksen paikka seuraavaan versioon. Nythän on tulossa Vive Pro jossain vaiheessa ja maksaa varmaan 1 000 000, mutta kiiri pois. Nyt en uskalla enää olla pois kokpitista, kun lähestytään Top of Descentia ja mä haluan tietää, että itse asiassa voitais paljon sanoa 26 nautical mailia. Ehkä vielä sit kun on suunnilleen 10 jäljellä, niin vois ruveta desenttaamaan.
se mikä tässä on, jos ette ole koskaan pitänyt tällaista VR-kypärää päässä, niin, tai VR-laseja, niin tää on aika rajallinen tää. Mä suunnilleen pidän käsiä siinä, miten tää menee tää näkökenttä. Että on aika kapea, niin tässä tulee koko ajan vähän semmonen fiilis, että niinku olis kiikarit päällä. Täytyy resetoida taas. Koska nyt mä katon eteenpäin ja no, te näette, että mihin kohtaan mä katon, niin... Mut se tässä kyllä on, että näkee paljon enemmän. Et sit kun saan resoluution korkeammalle ja näkee noin navigaationäytöt selvästi, niin sit täällä kyllä tulee olemaan ihan siistiäkin. Bun! Mikään... Vavasat. Olikohan toi 20 nuotikolmailija Top Descentin pun? Vai oliko se me kuollaan kaikki pun? En tiedä. Nostan kyllä hattu, jos te oikeasti katsotte tämän koko tallenteen, koska teille tämä näyttää kyllä aika paskalta varmaan tämä. No, nyt muuten tehdäänkin... Ei kun ei tehdä nyt, kun mut pitää keskittyä siihen, että mä käynnistän tuon descentin ajoissa. Pistän desenttaamaan nyt. Kerrankin aloitetaan hyvissä ajoin desentti. Noin. Niin, voitais katsoa Arlandan Arlandan Addiction toi. Jumala, tää on vaikee tää. No niin, nyt se on vähän semmoisessa kohdassa, että mä näenkin jotain. Ei me olla vielä lähelläkään. Onks toi Maarianhamina? On. Ei mulla kyllä mitään toiveitakaan, että mä löytäisin Arlandan taajuuden tolleen, joten mä katon sen fuskaan, mä katon sen kännykällä. Oli joku sivu, missä oli explain 11 noin radiot. Otis on 21.62. Yes. Wow! What is that? Okay. Sanoinko mä 21.62? Sovitaan mä sanoin 21.62.
25 on mahdollinen, mutta ei 20. Katsotaan. That doesn't make any sense. No sit sen täytyy olla 6+5. All right. Niin ja sitten eli klikataan se silleen, että se on se aktiivinen kanava, koska muuten se ei kuulu. No, klikkaa. No, se klikkas. No onpa laiska desentti. Sit se jossain vaiheessa ottaa tämän kiinni taas ton glide pathin ja sit se on silleen drag required ja sä et osaa lentää ja miksi sä et laskeutunut aikaisemmin? No kun olisinhan mä laskeutunut, mutta kun sä et antanut mun laskeutua aikaisemmin. No mites tää nyt koko ajan tunnu? Tuolla näkyy Ruotsi. Mikä mainio yhteen sattuma, koska sinne me ollaan menossa. Kohta laskeudutaan, älkää peliä. Itse lentoa on mennyt vasta 25 minsaa, mutta kaikista tuossa dorkailussa on kestänyt paljon kauemmin. Mikähän toi on? Toi on falo varmaan. Saakohan siinä jostain päälle? No ehkä se ei ole asia, jonka kanssa mun kannattaa nyt ruveta käyttää kauheasti aikaa. Mut kyllä piloteilla on paras paikka koko koneessa näin näköalan suhteen. Myöskin toi oikeesti tarkka alue tässä mun näkökentässä on aika pieni, että esimerkiksi nyt kun mä katson alaviistoon noita navigaatio- ja lentonäyttöjä, niin ne on ihan, ne ei oo tarkkoja. Ja itse asiassa jos mä katson näin, niin fire warning ja no, toi master caution ei myöskään oo täysin tarkkoja, mutta sit jos mä teen näin, niin nyt ne on. Että se on niin kun, oikeasti se tarkan katsonnan alue on tosi pieni, sen takia tässä tulee tosi paljon käänneltyä päätä koko ajan, kun on tekemässä mitä vaan. Jaha, mun toinen IRS on näköjään tippunut kyydistä, kun siinä lukee edelleen alaa. Ja se ei kyllä tule ikinä ole kondiksessa, kun se on. Mutta sen kanssahan tuli dorkailtua silloin ennen lähteä, joten se ei ole sinänsä yllättävää. Onneksi yhdelläkin pärjää. Me ei välttämättä muuten saataisi tehdä RNAV-lähestymistä, kun meillä ei funkkaa. Mutta onneksi simulaattorissa nämä asiat ei ole ihan niin tarkkoja. Eilen itse asiassa yksi, kun siis tosiaan kaikki noi Suomen SIDit, eli Standard Instrument Departureit, eli ne lähtöreitit, niin oli muuttunut.
Ja aika monet ei ole tota noin päivittänyt niitä itselleen. Niin siellä tuli paljon tällaisia, että onko se okei, jos mä lennän tän? Sitten kuitenkin on silleen, joo, se ei ole okei. Ja kaikkea sellaista. Ja sitten siellä tuli myöskin tämä, että joo, meillä ei ole tätä, mutta mä katsoin tätä karttaa, niin mä lennän tän käsin. Ja sitten oli silleen, että no, oikeassa elämässä toi ei ikipäivänä kävisi päinsä. Mutta koska on simulaattori, ja sovitaan, että sä et kertonut sitä mulle, niin siitä vaan. Mä kyllä, koska mä oon studentti, niin mä en voinut tota noin antaa siihen clearanssia suoraan. Mun täytyy sanoa niille, että odotas hetki, ja sit mä kysyn mun kouluttajalta, että pitäisikö mun sanoa sille jotain siitä, että älä nyt jumalauta. Mutta tota noin, sit todettiin, että no, hän toteuttaakoon itseään. Mikä tois lukee? Flight level... Näin paljon täytyy niinku, mun itse asiassa tää kypärä osuu näyttöön tällä hetkellä, niin nyt mennään lukea, mitä se lukee. No nyt näkyy lentotietokoneenkin jutut hyvin. Mut tulee pahoinvointia, kun tää heiluu vähän tää lentokone, niin sit kun on noin lähellä, niin se heiluu, näkökenttä heiluu aika paljon, niin tahtoo tulla vähän pahoinvointia. Tietysti mä voisin lentää tollakin puolella, koska sit mulla olisi oikein päin nää kontrollit. Näköjään mä en voi lentää tota noin tällä puolella mitenkään fiksusti. Hetkinen, katsotaan nyt, että mä oon kääntynyt oikein päin. Tai se helposti häviää se, että mikä suunta on oikeasti eteenpäin. Kalibroidaan vielä. Noin. Kohta se sanoi, että more drag required. Olisit laskeutunut, kun mä sanoin, että laskeudutaan, niin ei tarvitsisi. Joskin mä valitan nyt asiasta, mitä se ehkä rupeaa jossain vaiheessa tekemään, jota se ei ole vielä tehnyt. Joten ehkä mä lopetan. Windshield wiper. Ei toi. Kädellä. En mä sitten laita sitä edes leikille. Se on jännä, sen huomaa, kun tää droppaa frameja, niin sen huomaa siitä, että tää muuttuu tummemmaksi tai hämärämmäksi tää kuva, koska se rupee niinku, se jättää niitä frameja välistä mulle. Niin käytännössä se näkyy mulla sit sillä tavalla, että tota noin, tonne tulee toi sensori näkyviin, mikä on tuolla, mikä träkkää tätä systeemiä. Ja sitten tää muuttuu tää näkökenttä tummemmaksi, koska se ei rendaa niin montaa ruutua mulle kuin mitä normaalisti se rendaisi. Niin sit se on aina kun... Ja se tapahtuu pikkuhiljaa. Ja sit sitä ei tajua, ja sit yhtäkkiä se muuttuu taas niinku täydelle kirkkaudelle tää kuva, niin on silleen, että ajaa, se taas rendasi jotain. Että no nyt se itse asiassa, nyt mä huomaankin, että se tekee sitä, mutta sit on silleen, että olispa tää koko ajan tämmönen. Mutta en suorastaan valita, koska se on mulle hiukkapikkainen yllätys, että tää mun kone jaksaa ylipäätään tehdä tämmöstä. Mä olin todella yllättynyt, kun ylipäätään tää lähti toimii tää. Ja nyt se, että mä pystyn jopa testailemaan tällaisia hommia, niin tää päässä niin on aika kiva ylimääräinen bonus. Noniin. Scattered, 35,000 scattered, temperature 1.4, dew point minus.
Okei, eli standardi parrulla. Alright. Mikä ihmeen tää mun laskeutumisreitti on? Me niinku mennään tollaista siksakkia. Vitsi kuulemme siksakkia. Sumotaan vähän kauemmas, niin näkee paremmin siksakkia. Arvoton siksakki, mutta tehdään ihmeessä siksakki, koska nyt sanon, että ei me mitään siksakkia vaan oikeastaan, niin sitten me ollaan ihan liian korkealla. Ja siksakille on yleensä syynsä. Luultavasti me vältetään tällä joku alue, jossa ei saa lentää justiinsa silleen. Vitsi, kun tää ei päivitä tää. Olisi kiva, jos se pysyis toi karttanäkymä siinä, niin pitäis ton lentokoneen keskitettynä. Tää selkeästi taas latailee jotain muuta. On ihan paskat frameratit. Mut hei, tää alkaa uhkaavasti näyttämään siltä, että me ihan oikeesti saadaan lennettyä tää lento. Mikä on niin kun, mä en oikeesti uskonut, että me oltais näin pitkällä. Mä olin vähän skeptinen, että saa nähdä, päästäänkö edes liikkeelle. Se, että päästiin liikkeelle, oli jo niin kun silleen, että mä olin yllättynyt, että tää toimii näinkin hyvin. Etenkin verrattuna niin kun siihen plugariin. Niin joo, tää on äärimmäisen paljon parempi tämä natiivi VR-tuki, mikä sinänsä ei ole yllätys, että totta kai silloin paremmat mahdollisuudet toimia paremmin, mutta se, että onko se toteutettu niin hyvin kuin mitä tämä mahdollistaisi, niin se on aina ihan eri asia. Hei. Siellä on Ruotsin saaristoa. Ei varmasti ole yhtä kova saaristo kuin mikä on Suomen saaristo. Tai Turun saaristo. Turun saaristossa on ihan sikana punkkeja. Sen mä tiedän Turun saaristosta. Pitäis muistaa, että toi niin kun Pilot Seat kalibrointi, niin se ei ole semmonen taikanappi, joka tekee tästä just sellaisen niin kun kun mä haluan, vaan että mun oikeesti täytyy silloin, jos mä kalibroin sen, niin mun täytyy oikeesti olla siinä asennossa, mihin mä haluan, että se kalibroi. Mutta siivosti lentää kone. Mä katsoin Catstrator lentää lensi tällä Zibolla vähän aikaa sitten, ja se vaan dissaa tätä konetta, vaikka tää on niin siisti kone. Mut se on kyllä niin ylikriittinen, että sille ei oikein kelpaa mikään. Se löytää kaikista koneista aina jotain vikaa. Mut tätä se ei niinku, musta tuntuu, että se ei oikein sisäistänyt, että kuinka edistynyt mallinnus tää Zibon 737 oikeesti on. Koska se lähestyy tätä niin kuin tämä olisi joku simulaattorin mukana tuleva defukone. Mikä tietysti tässä pohjalla onkin, mutta niin kuin silleen oikeasti tämä ei ole mikään defukone, vaan tämä on oikeasti aika tarkka mallinnus. Hei, mitä kello on? Mulla alkaa olla nälkä.
Mä muuten on menossa ensi viikolla tälle reissulle Helsingistä Tukholmaan, mutta mä menen tuolla alhaalla. Tuolla seassa. Koska mä kuljen tämän reissun laivalla. Oi. Toi olikaan toi FPV-nappi. Mä en muista. Ei kun niin on se, joo, ei kun nyt muista, se ei ole mikään kauhean mielenkiintoinen nappi. Nyt kalibroidaanpa taas. Nyt on itse asiassa aika hyvä, kun mä ihan oikeasti istun tässä ryhdikkäästi ja on niinku... Katsotaan, onks... Mun selkänoja on... No on se oikeastaan siinä kohtaa, missä tänkin selkänoja jotain. Ai, kylläpä rupes haukotuttaa, en tiedä miksi. Mä en tiedä, onks mä koskaan pitänyt tätä VR-kypärää yhtäjaksoisesti näin pitkään päällä. Tai onhan mä välillä ottanut sen pois, mutta silleen niinku... Oon mä itse asiassa varmaan. Mä yhden amerikkalaisen kaverin kanssa, niin ollaan oltu semmosissa VR-ympäristöissä tekemässä yhdessä juttuja. Se on hauska. On semmonen kuin Big Screen, tämmönen VR-ympäristö, jossa sä oot niinku elokuvateatterissa tai keskellä avaruutta tai mitä vaan, missä sä hengaat, ja sit sä voit heijastaa sun oman näytön ihan valtavaksi sinne. Ja sit, ja myöskin se toinen voi tehdä samalla tavalla, ja sit, no siinä on semmonen avatar, on siinä, missä niin kun virtuaalisesti istuu, mutta se on jotenkin hassua, että ihminen on toisella puolella maapalloa, niin kun lähes kirjaimellisesti, se asuu Milwaukeeissa. Ja sitten me istutaan virtuaalisessa tilassa vierekkäin ja katsotaan toistemme tietokoneruutuja reaaliaikaisesti ja puhutaan. Niin kieltämättä siinä tuli semmonen, että elämme tulevaisuudessa. No, kyllähän me eletään tulevaisuudessa verrattuna verrattuna menneisyyteen. Mutta tässä kun alkaa, mäkin lähentelen jo 35 vuotta, mä olen kauhean vanha, niin kyllähän tässä alkaa tulee välillä sellaisia, että wow, että kyllä niinku, kun sitä jossakin iässä sitä muodostaa niitä semmosia lähtökohtia siitä, että mikä on normaalia ja mikä on niinku teknologian taso, vaikka niinku en minä elän tässä ajassa. Ja mulle se oli... Semmonen aika oli silloin, kun... Niin kuin sanotaan... Aika tarkkaan 10 vuotta sitten. Et niin kuin se, että mulla oli silloin nettiyhteys, jonka nopeus oli 2 megabittiä, niin se oli tosi kova. Ja jotenkin, kun on ollut just tyyliin... asettunut ekaa kertaa omaan kotiin, niin jotenkin se, että mikä silloin oli siistiä, niin on se, että mikä on se oletusasento. Ja sitten kaikki, mikä on siitä eteenpäin, on silleen, että oho, ai nyt voi tehdä näinkin. Mulla oli välillä täällä, nyt mulla on 100 megan netti, mutta mulla oli täällä välillä 350 megaa netti. Ja olihan se vähän silleen, että eihän tämmönen ole todellistakaan. Niin kyllä näistäkin VR-jutuista tulee välillä vähän sellainen, että hetkinen nyt. Eihän,
eihän tämmöisen pitäisi olla mahdollista kuin Skifi-elokuvassa. Tästä mulle ei nyt tule ihan sellainen, koska tässä ei tule sitä immersiota, koska liian monet asiat rikkoo tässä sitä, että mun täytyy käyttää edelleen hiirtä. Mä en voi kurottaa tonne, mikä tietysti nyt ei ole varsinaisesti teknologian vika, että mulla nyt vaan on asioita tässä edessä. Ja frame rate on huono, resoluutio on huono. Se tulee esiin tässä, mutta just silleen, kun oli semmoisessa vaan niinku istu elokuvateatterissa, joka on kuitenkin aika helppo rendata ympärille. Niin tota, oli semmonen tota, että wow. Että what the fuck? Miksi me ollaan yhtäkkiä niinku ihan sairaasti meidän descent-profiilin alapuolella? Just tällaista on. Just tällaista on. Speed break. Okei, en voi painaa kädelle, joten laitetaan noin. No nyt sinne tulikin drag required. Just kun mä laitoin sitä dragia. Jumalista, tää on Agrena kallella. Missä kohtaa meidän pään klipit on? 20. Tuliko vaan tää 20 astetta? Tuntuu ihan hirveän paljon. Tuntuu, että mehän ollaan ihan niinku vinottain. Muistan, kun mä lensin silloin vähän aikaa sitten, niin joskus otti just tämmösiä jyrkkiä käännöksiä, niin mä olin ihan silleen, että eihän nyt tälleen näitä lentokoneita lennetä, mutta kyllä niitä vaan lennetään. Laitetaanpas täydet tonne. Speed breakin. Ai se oli jo täysin. Ah, 10 000 rikki, eli laskeutumisvalot. Nyt on sterile cockpit, eli saisi puhua vaan olennaisuuksia, mutta painaa tuota nappia. Voin. Se ei tee mitään, mutta voin painaa sitä. Toi on siis se, että jos olisi lennonjohto oikeassa elämässä, niin tuosta voi painaa ton mikrofonin päälle. Push to talk. Hidastappas vauhtia nyt kuule. Kone, hei. Teette liian energiatehokkaita koneita, kun miksi mennä tyyliin Idlelle? Hetkinen. What the fuck? Minkä takia? Miksi mun autot rotlaa? Venav, kiitos. Dankeschön. Noni. Mä ilmeisesti tönäsin tota vipua jossain vaiheessa vahingossa, niin se oli mennyt. Jaha. Tämä leijui, koska se hävisi tuosta träkkäysalueelta. Oh, mä en missään vaiheessa ole laittanut fasten seatbeltsiä, mutta laittaisi noin. Niin. Cabin crew tietää, että nyt on aika. Wow, tää äänisysteemi on semmonen, että se oikeasti rupesi kuuluttaa, kun mä teen noin vähäksi siisti. Sitten voitaisiin zoomata tuota näkymää aika paljonkin tuossa. Vähän niin kuin unohtu.
Drag required, se sanoo edelleen. No ei muuten nyt tarvitakaan enää. Flaps 1. Wow, ei muuten olekaan flaps 1. Kun se menee tuolla se. Hyvin ollaan descent pathillä, että eipä tässä mitään hämminkiä. Kohta käännytään vielä hysteerisemmin. Onks mä mennä? Laitetaan meidän navigaatioradio oikealle kanavalle. Noin. Muistaakseni toi, joo, 11.35. Autobreak kakkoselle. Ei kun ykkönen riittää, koska on kuiva. Kuivakka keli. Jaha. Vähän niin kuin kuivakkaa huumoria. Niin kuin oli tuo, että mä sanoin kuivakka keli, kun oli. Joo. Onks muuta? Ei kai tässä vaiheessa. Pystyinkö mä painamaan näitä? Näitä? Ei. Moi kaikki! Joo. Keskitytäänpäs tähän lentämiseen nyt. En kyllä voisi kuvitella long haulia tällä järjestelmällä, mutta tämä on ollut, tämä on just niinku sellainen sopia. Tietysti sit kun olisi vähän tottuneempi tähän, niin tuohon alkusähläykseen ei mene niin kauan, että siinähän meni tosi paljon aikaa. Mulla alkaa olla naama ihan no ei se nyt vielä ole hiessä, mutta vähän silleen kuumottaa, kun täällä ei oikein vaihdu ilma täällä. Jos sitten käännytään. Siinä kyllä meidän jo speediin ja laitetaan sinne. Mikäs mun VRF oli 150? Mä tykkään hidastaa vauhtia tosi aikaisin. Wow. Joksi näkyy lentokenttä, sen pitäisi olla jossain. Tuolla päin ei näy vielä mitään. Ja sit tarjotaan ilma ja ruhua. Barometri. Se haluaa, että kääntää pois standardilta, vaikka se on ihan sama, se paikallinen. Mutta laitetaan nyt 292. Laitetaan tuolta puolelta sama. Ilmajarruki on, mutta Water Shark. Niin joo, kun meni V-navi pois, niin mitä helvettiä, ei meidän noin
elää hyvä ihminen, tai siis lentokone, niin älä nyt tolleen sentään tuu alas. Hei, mä haluun... The other way! Mä ihmettelinkin, että miksi tää ei hidastu, mutta kun mä laitoin tän speedmonin, niin no meni pois ja se antoi jonkun hervottoman vertical speedin. Ne on asioita, jotka tietysti olisi aika hyvä huomata. Sitten meillä näkyy... Meillä näkyy tota noin... USA 184. Se on... Yeah, bullish! Ja voidaan laittaa approach moodi, paitsi että mä en voi painaa sitä, kun tietokone on edessä. Mä pystyin painaa... Hetkinen, kokeillaan nyt. Kalibroidaanpas tämä uudestaan. Noni. Approach moodi päälle. Vieläkin ihan kauheasti vauhtia. Meillä on Alter Acquire. Nyt ruvetaan varmaan aika vauhdillakin jarruttelemaan. Lentokentän pitäisi olla jossain tuolla päin. Tai jossain tuolla päin. En osaa yhtään arvioida, että miten sen pitäisi näkyä, kun en ole koskaan lentänyt oikeasti lentokonetta. Piti varmistaa, että onhan mä nyt varmasti siellä, missä mä... Tulin kyllä flaps 1. Flaps 2. Flaps 5. Voidaan itse asiassa varmaan tipauttaa jarrut pois. Ilmajarrut. Flaps 10. Siis voisikin itse asiassa varmaan jättää flapsit tähän ennen kuin... Localizer acquired. Flaps 15. Ei vai mikäköhän tää on? On se 15, 25 voltia. Flaps 25 ja flaps 30. Speed brake armed. Niin kuin pitääkin. Kone hieman trimmaa itseään. Silleen ihan vähän vaan. Gear down. Mä en itse asiassa tiedä, missä vaiheessa oikeasti olisi tarkoitus laskea. Noin, pyörät. Okei, ja sit mä... Nyt mä niinkun oikein huolellisesti kalibroin itteni, kun tullaan laskuun. Elikkä mä haluan olla... Vähän tää driftaa selkeästi tää.
en vieläkään kyllä näe mitään. Ja frameit on ihan paskat, mikä tietysti hankaloittaa tuota lähestymistä aika paljon, mutta... Mutta heti kun mä vaan näen, että mihin me ollaan tulossa. Nyt itse asiassa ehkä toi tuolla on se, mihin me ollaan menossa, mutta mä en oo ihan varma. Glide slope acquired. Mä tiedän siis sen, että mä hidastan konfaan ja preppaan tämän koneen ihan turhan aikaisin laskeutumiseen, mutta jotenkin mä vaan oon sellainen, että mä mieluummin teen sen liian aikaisin kuin vähänkään liian myöhään, koska on niin paljon kokemuksia siitä, että tulee liian korkealta ja liian kovaa. Jossa se on selkeästi taito, mitä mun pitää ruveta harjaannuttamaan. Kun mä en näe yhtään, missä meidän rata on. Tai siis mulla on semmonen hämärä aavistus, että se saattais olla niinku toi tossa, mut kun mä en osaa nyt sanoa ihan varmaksi, niin mä en halua ruveta tähtäämään sinne ennen kuin mä oon varma. Ei kun kato, hei! Se taitaakin olla toi tossa vieressä. Toi tossa, se muuten täytyy olla, joo. Runway in sight. Which means... Mä en voi painaa autopilot disconnectia. Et sitten mennään käsin. Mä laitan hiiren tohon valmiiksi, että mä laitan autothrottlenkin pois silleen. Joskin nyt kun ei oo tuulia, niin tää on kyllä vähän silleen, että joo. Tässähän tää menee. Hyvin se kone itsensä konfas. Okei, no nyt tää onkin itse asiassa paljon vaikeampaa kuin mä ajattelin, koska mun täytyy toisin kuin silloin, kun mä lennän normaalisti, niin mä en pysty kattoo niin kuin samalla, niin kuin vaan silmiä liikuttamalla, niin mä en pysty kattoo flight displaytä ja ulos ikkunasta, vaan mun täytyy kääntää oikeesti päätä, niin se itse asiassa vaikeuttaa tätä aika paljon. Autothrottle näköjään oli tippunut kyydistä. Joo, mä en voi painaa sitä, koska tulee näyttö vasta. Ups. Wow. Miten alhaalla mä oikein oon?
Me en osaa arvioida meidän korkeutta. Se on vähän niinku ongelma. Nyt mun täytyy taas kääntää pää kokonaan pois silleen, että mä en näe kunnolla, mitä mä oon tekemässä. Tullaan tyhmästi. Tota noin. Missäköhän tän koneen pyörät on? Okei. Näyttääks toi, että anybody survived on kysymys. Okei, eli ei se mennyt ihan hirveen hyvin. No, mutta mä laskeuduin sen ja se osuu kiitotielle. Niin se on musta jo aika hyvin. Niin kun siihen nähden, että ekaa kertaa VR. Taksivalo. Arlannassa mulla ei ole mitään hajua, että mihin mulla olisi tarkoitus mennä. Mä en edes tiedä. Tuolla näyttäisi olevan jotain rakennuksia, mutta taitaa olla niin, että... Taitaa olla niin, että mä parkkeeraan tapaan tähän. Yes. Epärealistista, mutta ground power on olemassa, niin... Alright! Häkellyttävää kyllä. Häkellyttävää kyllä. Niin... päästiin Arlandaan asti. Mulla ei tosiaan mitään hajua, mihin täällä pitäisi mennä, ja mä en voi katsoa karttoja samalla, niin... kone jää tähän. Päästiin kuitenkin perille, mä jopa laskeuduin sen, en välttämättä laskeutunut hyvin. Tai on aika varma, että mä en laskeutunut sitä hyvin. Otetaan disable VR headset. Se ei anna mun disabled. Sitä otetaan. Hello? Okei. Okay. File? Ei file. Tai hetkinen, pystyyks... Ei taida olla Katsotaan main menua. Tultiin takas tänne. Halusin kylläkin vaan... Resume current flight. Siinä on mun disabloida VR-headsettiä. Taas. Main menu. Niin, pääsenkö mä valikoihin ollenkaan? En mä vaikuta pääsemään. Joo, mutta hei! Lento kaikesta huolimatta näytti onnistuneen, tai onnistuvan. Mä en nyt saa niitä valikoita näkyviin, että mä saisin mikä se nyt on? Saisin replayn tosta
laskeutumisesta, vaikka mä kovasti haluaisin nähdä, että miten se meni, koska se antaisi mulle paremman käsityksen, että tota noin, mikä siinä meni ja miten, mutta tota, ja että miten se korkeus tuntuma siinä olisi, mutta kun ei onnistu, niin ei onnistu. Mä en pääse edes siihen valikkoon, että mä saisin VR:n käännettyä pois, jolloin mä saisin ne normaalit noi valikkot. Että mä saisin, koska toi Disable VR headset-nappi ei toimi. Joten, yes. Mä en tiedä, saiko tästä mitään kukaan irti, mutta tulipahan lennettyä. Ja tällainen on X-Plane 11 VR:ssä kylläkin koettuna tuollaisessa kapeessa ikkunassa, mistä ei välttämättä saa ihan hirveän hyvää käsitystä, mutta seuraavaan kertaan.